kiinnostus tulee lapsuudesta. Elokuva oli silloin 30-luvulla, kun mä olin lapsi, niin, niin valtava asia, että ei sitä voi kuvitellakaan, joka ei sitä aikaa ole elänyt. Siis se oli liikkuva kuva. Se oli. Mä oon nähnyt ensimmäisen kerran Mykkää-elokuva 5-vuotiaana. Mutta sitten sota-aikana varsinaisesti, kun mä pääsin ylioppilaaksi ja sain olla sitä sodan loppujen Varkaudessa, jossa panssarivoimissa, ja sain näytellä siellä Työväenteatterissa. Ja pääsin sitä kautta sitten Helsingin Kansanteatteriin näyttelijäharjoittelijaksi, mutta huomasin aika pian, että ei musta tule hyvää näyttelijä. Ja filmi kiinnosti niin paljon, että mä pyrin filmiin ja pääsin sinne heti. Pääsin Valentti Vaalan ryhmään kuvaussihteeriksi järjestäjäksi ja päätin, että kohta minä ohjaan. Ja siinä ei mennyt kuin pari vuotta, kun mä sitten ohjasin. Ervin Laine vei mut Särkän luokse ja sanoi, että tämä poika pystyy tekemään elokuvia. Ja sain tehdä nopeassa tahdissa ensimmäisen vuoden aikana. Tein 3 elokuvaa, joka on hirvittävä määrä. Ja sitten 4. oli jo vähän huonompi, kun oli niin väsynyt. Ja 5. oli sitten Radio tekee murron, joka oli sitten läpimurto. No mä olin niin paljon innostunut sitten kanssa, että sitten teatteripohja oli hyvä, vaikka mä en nyt sen pitempään siellä ollutkaan. Mä opin siis yhtä ja toista näyttelemisestä ja opin sen kunnianhimoisen suhtautumisen, joka teattereissa oli. Ja hyvien tekstien arvon ja näin. Ja kun huomasin, että en ole riittävän hyvä näyttelijä ja mulla on semmoisia esteitä, niin ajattelin, että mä opettelen tätä nyt sitten niin kuin hyvien näyttelijöiden kautta ja opin. Taula Palo oli heti jo toisessa filmissä ja niin poispäin. Koulutustahan silloin ei ollut. En mä tiedä, olisinko mä kouluun päässytkään. Se voi olla. Niissä oli aina niin eri kriteerit näissä kouluhommissa, mutta mä pidin vapaudesta ja SFS oli vapaus. Se oli kova paine. Työtä tehtiin vähän liikaa, mutta se oli vapaus. Kun mua on viehättänyt Mika Valtarin teokset ja Hella Vuolioen teokset ja Sillanpään teokset, niin niissä kaikissa on sitä minun tyyliäni. Hyvien käsikirjoitusten pohjalta se löytyy. Huumori on hyvin tärkeä mulle. Mä oon tehnyt hyvin paljon komedioita ja tietty älyllinen ote ja mielellään pikkusen satiiriakin, sitten vähän kritiikkiä, arvostelua. Mutta tunteet pitää olla aina elokuvissa esillä ja ne on tärkeitä, koska elokuvahan on tunteiden taidetta, sitä kautta ihmisiin vaikutetaan. Ja että mä kerron suoraan siitä, mistä asiat on sitä, miltä ne näyttää. Mulla on esikuvia tietysti ulkolaisissa hyvissä ohjaajissa. Hitchcock tietysti jännityselokuvan mestari ja David Lean ja Carol Reed ja Billy Wilder ja Frank Capra ja komedian tekijöissä Ernst Lubitsch, joka oli satiirisen elokuvan mestari oikein. Ja että hyviä esikuvia pitää, niitä saa matkia ja niiltä saa oppia. Elokuvaohjaajallahan Suomessa on siis aika hyvä mahdollisuus opiskella, kun näkee parhaat elokuvat, mitä maailmassa tehdään. Ei tarvitse matkustaa ulkomaille. Ingmar Bergman, joka oli vähän samanikäinen mua, pikkusen vanhempi, ja teki elokuvia. Kyllähän esimerkiksi Sommerlän Monika ja Sommerlän nämä Ingmar Bergmanin kesäfilmit niin, ja Sininen viikko niin on kyllä sukulaisia. Mutta Sininen viikko tuolla Ranskassa Pariisissa nostettiin ihan niiden verosiksi, joka mulle oli tietysti imartelevaa. Kolmas mies oli sodan jälkeen semmoinen menestysjuttu ja kauhean kivasti tehty semmoinen musta elokuva, niin kuin niitä sanottiin sitten. Sitten myöhemmin Antonioonin filmit Yö ja seikkailu. Nämä kuuluisat italialaiset, Viscontin Tiikerikissa ja Kuolema Venetsiassa ja tämmöiset. Yleensä hyvät elokuvat, niistä aina oppii jotakin. Ja
juuri käsittely, ei sinänsä, ei niitä sinänsä matki, vaan tota, niistä jää jotakin semmoista, jota voi käyttää kameran keinojakin tietysti ja tunnelman luomista. Sitten olen kirjoittanut aina käsikirjoitukset itse, vaikka ne olisivat sovituksia jostakin kirjallisista teoksista, mutta sitten kun lopetin elokuvien tekemisen, niin päätin, että minäpäs kirjoitan yhden dekkarin. Ja no se dekkari jäi kyllä kirjoittamatta, tai kyllä mä sen kirjoitin, mutta siitä tehtiinkin elokuvasta, joka oli virhe. Mun viimeinen elokuva, Kaikki pelissä, joka ei ollut hyvä. Mutta sitten mä olen kirjoittanut 3 kirjaa, 2 semmoista omaa elämäkerrallista, josta ensimmäinen on vähän sen kroniikan omana ja toinen on sitten analyyttisempi, jossa mä vertaan sitten näitä, puhun jo aiheista, joita mä oon tehnyt. Ja yhden romaaninkin, jonka nimi on Isä, poika ja Kekkonen. Ja siinä on 4 semmoista isoa tarinaa, jotka on hyviä filmiaiheita nimenomaan. Ja mä katson itseäni miksihän kirjailijaksi, että mä sanoinkin Sodikalla, että mä kirjoitan niin kuin käsikirjoitusta tekisin. Niin ne sanoivat, että sen kun kirjoitat vaan, että tämä on vapaa maa. Ja Sillanpään ihmisellä on ihanuus ja kurjuus, joka oli viimeistä edellinen filmi. Niin se on kai nyt sitten kehittynein. No elokuva on tietysti sitten nuoruuden työnä tärkein. Siinä on semmoinen intohimo tai vimma, jota ei enää vanhan miehen työssä ihmiselossa ole. Mutta sen sävy onkin muisteleva ja mietiskelevä enemmän, että se on ihan ok. Mutta sitten komedian linjalta niin voi mainita Hilman päivät, joka on edelleenkin hyvin hauska. Ja Palmut, komisario Palmu elokuvasta, ne mustavalkoiset Valtarin kirjoittamat Palmut. Ne on kyllä niin kuin lajissaan onnistuneita ja nehän on jäänyt elämäänkin kyllä. Sen olemus ei ole muuttunut itse asiassa miksikään, mutta tekniikkahan on muuttunut aivan hirveästi. Että silloin studiokamerat oli raskaita ja nimenomaan valaistuslaitteet oli raskaita, hyvin painavia. Että 5 000 ja 10 000 lampua, hyvä, että yksi mies jakso kantaa. Tässä valoryhmässä oli aina meilläkin vähintään 5 miestä. Ja tuota, äänipuoli on ehkä kehittynyt kaikkein eniten, koska silloin vielä kun mä aloitin, niin monta vuotta tehtiin, nauhoitettiin siis filmille, 35 millin levyiselle filmille, jossa äänimateriaali oli pikkusen erilainen kuin kuvamateriaali, niin sen toiseen reunaan vaan tuli 2,5 millin ääniraita ja se kopioitiin sitten ja se. Sitten kun tuli 50-luvun puolivälissä, tuli magneettiäänitys sitten ja magneettikoodi, siis puolikas nauha, joka saatettiin ladata sitten leikkauspöytään ja leikata erikseen ääni. Nyt siinä vanhassa systeemissä työkopiossa ääni, joka kulkee 19,5 ruutua erossa kuvasta, niin se aina katkesi kesken. Sitten se oli hyvin ikävää kuultavaa. Tietysti täytyy kuvitella se loppurepliikki sitten tuota, että tämmöisiä muutoksia, mutta kyllä elokuvan teko on samanlaista tietysti, koska kamera taltioi, ääni taltioidaan, sama materiaalihan siinä on ja näyttelijät näyttelee. Että mä olen ohjaajana sellainen, että mä teen valmistelutyöt niin hyvin kuin suinkin, että mä tiedän tarkalleen, mitä tehdään, missä järjestyksessä kuvat tehdään. Mulla on aikataulu 1/2 tunnin tarkkuudella joka päivälle. Koko filmi on jaettu loppuun saakka jo päiville. Se tietysti jossakin määrin muuttuu, koska säät ja muut tekijät muuttaa sitä. Mutta se, kaikki pitää olla hyvin valmisteltu. Ohjauksesta suurin osa on itse asiassa valmistelutyössä. Myöskin näyttelijöiden kanssa keskusteleminen. Se on hyvä, jos pystyy niin kuin kuukautta ennen filmausta puhumaan jo roolin, pääpiirteet ja luonteet ja analyysin ja näin. Itse filmaus on nopeata,
Mutta mitä paremmin on valmistelutyö tehty, sitä varmemmalla pohjalla itse on, sitä vapaammin voi työskennellä, voi ottaa improvisaatiota mukaan ja näin poispäin. Ja improvisointihan on sillä lailla vähän vaarallista, että jos ei ole hyvin tehty, jos ei se filmi ole täällä päässä, niin voi erehtyä improvisoinnin suhteen. Mutta jos se on hyvin mulla päässä, niin mä vertaan heti, että toi on hyvä. Näyttelijähän saattaa tarjota jotakin ratkaisua, jotakin uutta ideaa tai sävyä tai tällaista. Se täytyy hyvin nopeasti päättää. Yleensäkin kuvan tekeminen on nopeata. Kun siinä on paljon ihmisiä ja se on siis kallista, jokainen minuutti maksaa. Niin, ja kun tehdään, kuva laitetaan paikalle ja harjoitellaan ensimmäisen kerran, niin se joku siinä aina mättää. Siis se ei ole ihan valmista. Täytyy hyvin nopeasti pystyä analysoimaan, mikä mättää ja miten se korjataan. Ja sitten hyvin tärkeää, että mulla on näyttelijöihin semmoinen luottamuksellinen ote ja kahdenkeskinen ote. Että mä juttelen aina kahden kesken jokaisen näyttelijän kanssa valmistellessa. Ja jos mä sanon jotakin näyttelijän harjoituksen jälkeen, mä menen sen kanssa kahdesta ja sanon. Ja se on hyvin tärkeää, että näyttelijä luottaa ohjaajaan ja että henki on positiivinen ja on myönteinen. Mä en pysty ollenkaan, jos mä oon huonolla tuulla, en mä pysty tekemään. Mä oon aina hyvällä tuulla, kun mä teen elokuvaa. Ja sitä kautta mä ohjaan sen. Se, minkälainen henki vallitsee, niin se on ohjausta mitä suurimmassa määrin. Se on vähintään puolet ohjauksesta on se, että valitsee oikeat näyttelijät oikeihin rooleihin. Että se ohjaus on sillaista niin kuin aika yksinkertaista, että ei tarvitse perusasioihin sellaisiin psykologisiin, analyyttisiin asioihin puuttua ollenkaan. Enää kaikki on selvää jo etukäteen. Ja näyttelijä, jolle se on läheinen se rooli hänen parhaalle tyypilleen, niin se ilman muuta ymmärtää. Mutta juuri tämä, että siinä kuvassa saattaa joku asia mättää. Se voi olla vaikka väärä asema. Se pitää nopeasti havaita ja muuttaa asemia. Se voi olla väärä asento, se väärä ruumiin asento. Se voi olla väärä ajoitus, jos mä sanon sitten, että pysähdypäs tuossa, pidäpäs tuossa pieni tauko, sanopas toi nopeammin. Tämmöisiä yksinkertaisia ohjeita. Käännypäs tuossa vähän seliin ennen kuin sanot tuon. Niin silloin, kun ei tarvitse mennä psykologisiin selityksiin, jotka on aina vaikeasti löydettävissä, että mikä psykologia. Sanoo vaan tämän ohjeen. Näyttelijä tuntee sen kropassaan ja itsessään, että tämä on paremmin, juu, tämä on hyvä näin. Ei tarvitse sen kummempia. Mä sanon sitä liikennepoliisin hommaksi, että se on siis sellaista teknistä ohjausta, mutta sen pohjana on tietysti se, että mulla pitää olla kuva, mitä mä haluan. Ja miksi ei ole sellaista, kuin mä haluan. Että se ohjaajan työ on siis sekä kokonaisvaltaista että nopeata analyysiä vaativaa. Se on oma ihmistyyppinsä, joka siihen kykenee, jolle se on luontaista. Mulle se on ollut luontaista, vaikka itse sanonkin tässä kehun vähän itseäni, mutta